Mä yritän miettiä jotain sanottavaa tästä seuraavasta kappaleesta. Mä en kekkaa mitään. Tää oli... Niin kyllä mä luulen, että mä oon ihan oikeassa biisissä. Mä mietin, että millä niistä meidän levyistä tää biisi oli. Tää oli luultavasti ihan niinku sillä meidän debyyttialbumilla. Jos se nyt sille ihan muistitäydellisesti petataan nimeltään, kun osaan lentää. Tää kitarat toki vireeseen. Hei, ehkä mä käytän nyt tämän viritystauon hyväkseni. Jos ootte pannut merkille, että täällä tilassa kuuluu semmosia taustalauluja, mitkä eivät selvästikään tule lavalta, niin me emme suinkaan turvaudu taustanauhoihin täällä, vaan meillä on laulava miksaaja. Nimittäin meillä taustalaulajana tänään paikkaa tuolla miksauspöydän takana Tero Terttu Ahnberg. Ja tuli sille aika puun takaa, että osoittautui, mä en tiennyt tätä. Terttu oli silloin back in the day aikanaan, sille ehkä Suomen ainoa virallinen Pekka ja Susi -fani. Meillä oli yksi fani ja se on miksaamassa tätä keikkaa. Mistä johtuen Tertun on hirveän helppo laulaa nämä biisit, koska se tuntee nämä paremmin kuin me. Ollaanko me nyt vireessä? Joo, kyllä varmaan. Kun harjoiteltiin näitä keikkoja varten, niin meillä oli siellä treenikämpällä semmoinen bassovahvistin lainassa, joka hajosi aina, kun mä soitin tämän seuraavan jutun. Se tapahtui monta kertaa. Toivottavasti niin näkee nyt. Katsotaan.